No niin, täällä on sitten taas ruokavinkki, että tossahan olisi niinku makarylliä, mutta se laitetaan kuitenkin tällainen. Tuli jotenkin matkaan mukaan, en tiedä minkä takia, mutta tossa on nyt vesi kiehumassa, niin se voi kaataa sinne. Noin. Se on siellä. Tää on aina tää perusjuttu, että kattilaan vettä, siitä aina lähtee liikkeelle sitten täysille tehot. Se on tärkeää. Koska aikaahan on vähän ja sit pitää vatkata kyllä tätä, ettei käy huonosti. Tässä vaiheessa voi varmaan, en tiedä mitä tuossa paketissa lukee, en kyllä taas lukenut mitään. Niin täytyy varmaan, että vettekin laitoi ihan helvetisti tänne, mutta niin voi varmaan vähän pienemmällä laittaa tätä tehoa sitten. Ja sitten jatketaan tätä hämmentelyä. Kyllähän tähän tietty kalapulkka vois laittaa. Eihän tässä varmaan mitään lihaa ole tässä tuotteessa itsessään. Että pastaria. Mitä siinä on? Tomaatti, mozzarella. No, 2 annosta. 2 annosta kenelle? Niin ei, tää on ihan narkka. Tänään syö itse saman tien. Taas ihme touhua. Pitäis varmaan laittaa tuolta makarylli-purkista vähän lisää makarylliä tänne, mutta katsotaan nyt mitä tästä saatana tulee.